Moi, mä oon tehnyt tänään jo tosi paljon, tai no, 2 videoa tai jotain sinne päin. Niin, musta videoiden tekeminen on tosi kivaa ja siksi mä teen nyt tänne taas, että mä teen nyt mun niinku farkuista. Tässä ei ole ihan mun kaikkia farkkuja, koska mä en nyt jaksanut ottaa kaikkia, koska kaikki pitää laittaa se takaisin. Mulla on tällaiset, nämä on tällaiset niinku, ne kuuluu olla sellaiset löysät tai sellaiset. Vaikka mä sanoin, että mä en tykkää löysistä farkuista, niin noista mä tykkään, koska ne on sellaiset jännemmät. Nämä on mun keltaiset farkut, tällaiset. Nämä on mun harmaat farkut. Nämä on vähän isot mulle. Nämä on tällaiset. Niissä on tällaiset. Ja sitten nämä on mun uudet mustat farkut. Tällaiset. Nämä on mun tällaiset. Tällaiset. Ne näyttää aika löysiltä, mutta ei ne nyt mitkään hirveän löysät ole. Nämä on mun vanhat mustat farkut. Jota en ole kuin 1 kerran käyttänyt tai 2. Ne on tällaiset. Tällaiset tumman siniset. Tällaiset. Oho, nää on vähän rytyssä, nää ei oo sit mitkään leveälahtiiset. Tollaset. Ei oo enää hirveästi. Nää on mulle isot. Nää on tällaiset veiket myös. Nää on tällaiset. Nää on tällaiset vetoketjut päässä. Näitä mä rakastan. Näissä on tällaiset repelit edes tolleen. Mulla on vielä yhdet tällaiset. Venatkaa ihan. Nää on vielä. Mä otin 2 mun lempparit myös vielä. Ne on tällaiset tummemmat harmaat. Ja sitten ne on tällaiset aika lähelle mustaa. Tossa oli mun farkut. Tai no, tossa on vähän niinku mun lempifarkkui. Mä en nyt kaikki jaksa käydä hakemaan tuot kaapista. Niin mä otin vaan noin ja tossa oli osa mun lemppareista. Mut moikka, ja mä teen huomenna lisää videoita tänne ja moikka!